Maailmassa on valtava määrä erilaisia käsityöläisiä ja taitavaa käsityöläistä arvostetaan. On seppiä, maalareita, kuvanveistäjiä, kultaseppiä, puuseppiä, muurareita ja pitsiartesaaneja. Näiden lisäksi valtava määrä muitakin taitavia ja arvostettuja alansa taitajia. On myös ammatteja, joiden harjoittaja ei nauti yleistä arvonantoa. Aikojen alussa pyöveli oli hyvin palkattu, mutta yhteisössään hyljeksitty hahmo. Punaisiin usein pukeutunut kirveen käyttäjä ja koko hänen perheensä eli yhteiskunnan ulkopuolella ja lapset seurasivat isänsä ammatin valinnassa, sillä harvalle pyövelin lapselle muuta työtä tarjottiin. Ammatin harjoittajia on ollut ympäri maailmaa. Muun muassa englantilainen 1992 kuollut Albert Pierrepoint oli 1900-luvun Britannian tunnetuin pyöveli, jonka sanotaan urallaan vuosien 1932 ja 1956 välillä teloittaneen 433 miestä ja 17 naista, mukaan lukien parisataa natsirikollista toisen maailmansodan jälkeen. Kuitenkin hänet voisi nimetä lähinnä harrastelijaksi. Tarinamme päähenkilön syntymäaika ei ole aivan tarkalleen tiedossa, mutta oletettavasti se oli 1895. Hänen syntymäpaikkansa oli Gavrilskojen kylässä Suzdalin alueella Venäjän keisarikunnassa, jossa hän syntyi köyhän talonpojan perheeseen. Vuodesta 1905 ilmeisen yritteliäs poika työskenteli paimenena maksaakseen elantonsa ja opiskelunsa. Myös muurarin työ ja maatilan työt isänsä maatilalla tulivat tutuiksi nuorukaiselle, joka oli nimeltään Vasili Mihailovits Blohin. 5. kesäkuuta 1915 täytettyään 20 vuotta hän ilmoittautuu palvelukseen 82. jalkaväkirykmenttiin Vladimirissa ja nousi nuoremman aliupseerin arvoon. 2. kesäkuuta 1917 hän siirtyi 218. Gorbatovin jalkaväkiprikaatin vanhemmaksi aliupseeriksi. Ensimmäisessä maailmansodassa hän taisteli Saksan rintamalla ja haavoittui. Hänen vammojaan hoidettiin Polotskin sairaalassa joulukuuhun 1917 asti. Bolshevikkien vallankumous oli alkanut samana vuonna, mutta nuori Vasili pysytteli vielä siitä erossa ja jatkoi töitään isänsä maatilalla. Mutta 1921 huhtikuussa hän valitsi puolensa ja poliittisen suuntansa liittyen Venäjän kommunistiseen puolueeseen. Samalla hänen tulevaisuutensa sai suuntansa. Hänet nimittäin määrättiin Tsekan riveihin. Kyseinen nimilyhenne on suomennettuna Yleisvenäläinen erityiskomissio vastavallan kumousta ja sabotaasia vastaan, eli KGB:n ja FSB:n esiaste, jota komensi siihen aikaan Rauta Felix eli Felix Dzerzhinski. Puolalaissyntyinen Dzerzhinski, jonka äiti laulun sanoin pojastaan pappia toivoi, mutta pojasta tulikin Neuvostoliiton ensimmäisen virallisen väkivaltakoneiston luoja. Vasilin ura Tsekassa kohosi nopeasti uusiin sfääreihin. 1922 hän nousi joukkueen johtajaksi. Arvo vastaa luutnantin arvoa. 1924 Leninin kuolinvuonna Vasili Blohin nimitettiin OGPUksi nimensä vaihtaneen salaisen poliisin erityistehtävien komissaariksi. Ja nyt me lakkaamme kutsumasta häntä Vasiliksi. Blohinin tehtäväksi tuli nyt muun muassa teloitustuomioiden täytäntöönpano. Keväästä 1925 alkaen löytyy teloituspäätösten allekirjoituksista hänen nimensä.
Hänen asemansa vahvistui vielä 3. maaliskuuta 1926, kun hänet nimettiin OGPUn virkaa tekeväksi komentajaksi. Hänen edeltäjänsä johtajana oli Karl Ivanovits Weiss. Näiden turvallisuuskomiteoiden päälliköiden vaihtuvuus oli varsin suurta ja tämäkin mies tuomittiin 10 vuodeksi vankeuteen. Weissillä kuitenkin oli onnea selvittyään ilman teloitustuomiota ja häntä käytettiin usealla työleirillä johtotehtävissä. Hänen pidätysmääräyksensä allekirjoitti 1934–1936 NKVD:n päällikkönä toiminut Genrikh Jagoda, joka taas tuomittiin kuolemaan ja teloitettiin Nikolai Jezovin toimesta 1938, kun Stalinin puhdistukset olivat kovimmillaan. Jostain syystä, monesta muusta poiketen, Blohin säilytti sekä henkensä että asemansa eläkkeelle jäämisensä asti. Hänen viimeinen koulutuksensa oli OGPUn aikainen korkeakoulun päästökoe ja 3-vuotinen rakennusinsinöörien ja teknisten työntekijöiden koulutus. Mitään rakennusinsinööriä hänestä ei kuitenkaan tullut, vaan hänen johdollaan toimi erikoisryhmä, Osovaaja-gruppa, joka muodostettiin eri yksiköiden työntekijöistä. Tämän osaston nimetty tehtävä oli Stalinin ja neuvostojohtajien suojelu osallistumalla kansanvihollisten teloituksiin, ja heidät nimettiin erityistehtävien komissaareiksi. Ihmisten tappaminen silmätysten on raakaa hommaa, joka käy psyykkeen päälle. Heitä nähtiin perheidensä keskellä harvoin, ja kun he palasivat yötöistä, he olivat pääsääntöisesti humalassa. Monet ryhmän miehistä kuolivat ennen aikojaan tai menettivät mielenterveytensä. Blohinia tällaiset oman tunnon asiat eivät häirinneet. Hän teki työtään järkähtämättä. Hän kehitti murhatöihin eräänlaisen kaavan. Teurastus suoritettiin aina öiseen aikaan, jolloin vainajien poisvienti oli helpompaa. Työvuoron alussa Blohin pukeutui erikoisasuunsa. Hänelle oli valmistettu nahkainen esiliina, yli kyynärpään ylettyvät nahkahanskat ja nahkainen hattu suojaksi veri- ja kudosroiskeelta. 1939 Neuvostoliitto oli vallannut Saksan kanssa puoliksi Puolan ja ottanut suuren joukon puolalaisia sotavangeiksi. Venäläisille oli selvää, että käynnissä olevan talvisodan häviää Suomi ja suomalaisille sotavangeille on saatava tilaa leireille. Niinpä Neuvostoliiton kommunistisen puolueen keskuskomitean 5.3.1940 tekemällä päätöksellä, jonka Josef Stalinin ohella allekirjoittivat Kliment Voroshilov, Vyacheslav Molotov ja Anastasia Mikojan, päätettiin tappaa nämä 25 000 puolalaista vankia. Äärimmäisen salassa pidetty asiakirja julkaistiin Moskovassa vasta 1992. Venäjän tiedeakatemian historioitsija Natalia Lebedeva on esittänyt, että näitä teloituksia Katynissa aikaistettiin, koska vankileireille haluttiin saada tilaa mahdollisia suomalaisia ja Baltian maista saatavia sotavankeja varten. Myös puolalaisia vankeja sisältäneen Ostaskovin leirin johtaja Grigori Korutov mainitsi raportissaan, jonka kirjoitti ennen maaliskuun 4. 1940, että huhun mukaan Ostaskovin vankileiri olisi mahdollisesti tyhjennettävä maaliskuun aikana, jotta sille voitaisiin sijoittaa suomalaisia. No nyt tuli Blohinille töitä. Hänen kerrotaan ampuneen henkilökohtaisesti 7000 puolalaista. Tätä varten oli varattu äänieristetty kellarihuone, jossa oli kalteva lattia puhtaanapitoa varten. Kimmokkeiden eliminoimiseksi takaseinä oli tehty hirrestä. Stahanovilaiseen tyyliin Blohinin suunnittelema urakkavauhti oli aluksi 300 teloitusta yössä, mutta se osoittautui liian suureksi. Kerrotaan kuitenkin, että hän ampui 7000 ihmistä 28 päivässä.
Hän toi mukanaan teloituspaikalle salkun, jossa oli useita Walter PPK-pistooleja. Aivan. Kyseessä on kuuluisa ase, jonka tuotanto alkoi Saksan Zella-Mehliksessä jatkuen Saksan Ulmissa. Sodan jälkeen sitä tehtiin ranskalaisen Manurhinin toimesta ja nykyään valmistus on siirtynyt Yhdysvaltoihin. Pistooli oli pieni ja alkujaan tarkoitettu Saksan rikospoliisin virka-aseeksi. Se on tietysti saanut mainetta myös Ian Flemingin kuvitteellisen vakoojahahmon James Bondin aseena. Blochinille ase valikoitui varmatoimisuuden ja pienen rekyylin takia. Sen 7x65x17 patruuna ei kuulemma tehnyt niin pahoja roiskeita kuin venäläisen TT-33-pistoolin voimakas 7,62x25 patruuna. Blochinin kollega kuvasi sanallisesti tapahtumaa. Ammuttavat tuotiin yksittäin käytävää pitkin ja käännyttiin vasemmalle. Siellä oli 5x5-metrinen punainen huone, jota myös Leninin huoneeksi kutsuttiin. Täällä vangilta kyseltiin nimi ja syntymäaika. Tiedot kirjattiin ylös ja vangin kädet sidottiin selän taakse. Hänet vietiin teloitushuoneeseen, jossa Blochin varusteineen odotti. Vangin elämä päättyi laukaukseen takaraivoon. Ammutut heitettiin takaovesta ulos, jossa heidät kuormattiin kuorma-autoihin 25-30 vainajaa jokaiseen. Lasti peitettiin pressuilla ja vietiin joukkohautoihin. Kaivinkone ja puskutraktori peittivät vainajat. Tästä tapahtumasta Blochin sai kuukausipalkkaansa vastaavan bonuksen. Mikään ei 1900-luvun Neuvostoliitossa taannut pitkää elämää edes teloittajille, saati hallinnon edustajille. Niinpä Blochin ampui myös useita kuolemaan tuomittuja oman tapporyhmänsä miehiä. Ilmeisesti edes tuttavien ampuminen ei häntä horjuttanut. Blochin oli spesialisti myös korkea-arvoisten neuvostovirkamiesten teloittamisessa. Hän oli mukana muun muassa marsalkka Tuhatsevskin teloituksessa. Tuhatsevski toimi puna-armeijan komentajana vuodesta 1925 vuoteen 1928 ja nimikkeellä puolustuksen varakansan komissaari. Hän muutti puna-armeijan hyvin harjoitetuksi ammattimaiseksi armeijaksi, mutta eipä nämä ansiot miestä pelastaneet. Samassa kuormassa ammuttiin 8 muutakin korkea-arvoista sotilasta. NKVD:n päällikön Jaasovin kerrotaan tuoneen teloitettavia katselemaan edellisten teloituksia. Marraskuussa 1938 NKVD:n päällikön Jagodan sekä poliitikkojen Rykov ja Buharin teloituksen yhteydessä osa teloitettavista sijoitettiin katsomoon seuraamaan ampumisia ja odottaessaan vuoroaan. Lopulta myös Jezov, jota myös veriseksi kääpiöksi kutsuttiin, kohtasi Blochinin Walter-pistoolin 4. helmikuuta 1940. Aleksander Emaljanov, joka työskenteli kokeneen Blochinin ohjauksessa, jakoi vaikutelmansa. Tietenkin joimme vodkalla itsemme tajuttomiksi. Sanoipa mitä tahansa, työ ei ollut helppoa. Olimme niin väsyneitä, että joskus tuskin pystyimme seisomaan jaloillamme. Ja me peseydyimme Kölnin vedellä, vyötärölle asti. Muuten et pääse eroon veren ja ruudin hajusta. Jopa koirat välttelivät meitä, ja jos ne haukkuivat, se tapahtui kaukaa. Emeljanov itse ei kauaa työtään kestänyt. Hänet siirrettiin nopeasti skitsofrenian vuoksi eläkkeelle, kun taas Blochin aloitti yötyöurakkansa juomalla kupin vahvaa teetä ja selailemalla hevosista kertovia kirjoja. 1991 Kalinin alueen entinen NKVD:n komentaja Dmitri Tokarev muisteli Blochinia Kätynin joukkomurhan aikoihin. Blochin antoi merkin. No, paidjom, eli no, mennään. Blochin puki varusteensa, nahkaisen esiliinan, pitkät nahkakäsineet ja nahkalakin.
Se teki vaikutuksen, näin teloittajan. Vuonna 1939 valtion turvallisuudesta huolehti sisäministeri Lavrenti Beria, joka yritti saada Blochinin viralta, kaiketi hengeltäkin, kuten tapa oli. Hän keräsi todisteita, ehkä kuvitteellisiakin, Blochinin osallistumisesta neuvostovastaiseen toimintaan ja esitti nämä itselleen Stalinille. Stalin kuitenkin oli sitä mieltä, että Blochinin kaltaisia miehiä tarvittiin. Beria kylläkin ammuttiin Stalinin kuoleman jälkeen 1953, ehkä jo ennen oikeudenkäyntiään. Beria ei ollut hänkään mikään puhtoinen poika, vaan hänen vastuullaan oli valtava määrä vangittuja ja ammuttuja neuvostokansalaisia. Häntä syytettiin myös sattumanvaraisesta nuorten naisten kaappaamisesta ja raiskaamisesta. Mutta itse Blochinin ura oli menestyksekäs. Ensinnäkin hän oli yksi harvoista turvallisuuskoneiston jäsenistä, jotka välttivät itse teloituksen. Hänet palkittiin punaisen lipun kunniamerkillä ja suunnattomalla määrällä muita kunnianosoituksia. Hänen sotilasarvonsa kohosi kenraalimajoriksi asti, ja työt alkoivat loppua vasta Stalinin kuoltua 1953, kun Beria oli turvallisuuskoneiston johdossa. Blochinille myönnettiin mukava eläke ja hänet siirrettiin sivuun. Väitetään, ettei hän silti kokonaan eläköitynyt. Töitä riitti ainakin kuulustelutasolla. Vapaa-aikaa hän vietti vodkan ja rakkaiden hevostensa parissa. Stalinin kuolema Neuvostoliitossa aloitti valtaisan juonittelun vallasta. Keskenään liittoutuneet Nikita Hrutsev ja Beria julistivat Stalinin rikolliseksi ja tuomitsivat hänen tekonsa. Hetkeä myöhemmin Hrutsev ammutti sisäministeri Berian. Stalinismin kaatuminen johti siihen, että 23. marraskuuta 1954 Blochinilta vietiin arvo- ja työeläke. 3. helmikuuta 1955 Vasili Blochin sitten kuoli. Virallisesti hän menehtyi sydänkohtaukseen, mutta kerrotaan myös toisenlaisiakin tarinoita. Tuskin olisi mahdotonta, jos hän olisi lopulta viinahuuruissaan kohdannut ampumiensa ihmisten henget ja lopettanut itsensä. Hänet haudattiin Moskovaan Donskojen hautausmaalle, jonne myös hänen uhrejaan oli tuhkaamisen jälkeen joukkohaudattu. On uskomatonta, kuinka ihmisen mieli voi kestää tuollaisen työn. Varmasti siinä auttaa yhteisön tuki ja vahva usko tekojensa oikeutukseen, mutta silti. Edes Saksan natsiajalta ei taida löytyä vastaavaa yksilöä, joka henkilökohtaisesti olisi surmannut saman verran ihmisiä. Vaikkapa Adolf Eichmann lähetti kuolemaan valtavasti ihmisiä, mutta hän teki sen kirjoituspöydän takaa. Tilanne on sama, jos vertaa tykkimiestä tai pommikoneen pommittajaa etulinjan kiväärimieheen. Ensin mainitut tappavat sodassa eniten vihollisia, mutta eivät näe kuolemaa, kun taas se etulinjan mies näkee tekonsa seuraukset. Varmasti Blochin voidaan määritellä psykopaatiksi, sillä ilman tunnekylmyyttä ei tuollaista voi tehdä. Toivotaan kuitenkin, ettei hänenlaisiaan enää koskaan tarvita, sillä vastaavia hirviöitä saattaa tilaisuuden tullen löytyä edelleen.